Talveri, Lähde, Pekkala. Jokereiden sisään alueelle kultakypärä Janne Lahti tolppaan, pistää Lahti yläripaan melkein, sinne paras maalipaikka ehdottomasti. Nieminen oli kyllä mukana siinä, sitten Tapparalle ylivoimahyökkäys, Barkov hyvin passaa ja Kilpeläinen kaus viuhuu ohi. Hart kulmauksessa ja sitten Eronen ja maalin eteen Hartille ja sitten se tulee. Beniis oikeassa paikassa pistää kiekon sisään ja näin peli on sitten 0-1 Jokereille. Siinä jää hyvän kuvion jälkeen. Jyrki taistelee ja nyt pitäisi Tapparan päästä pois tuolta. Ja siinä on maalipaikka Kerälällä ylivoiman muodossa. Tapparan ylivoima on koko liigan heikointa. Siitä lähtee laukaus ja kyllä Kilpeläinen napsii tuollaiset laukaa kolmeen ja sielläkin homma kiristyy. Tapparalla vielä parikymmentä sekuntia ylivoimaa jäljellä. Kilpeläinen hyvä torjunta, tärkeä torjunta ja siitä läheltä pääsee kokeilemaan vielä sitten Miikka Männikkö. Mutta pieni mies ja iso maalivahti ja Saravo irvistelee, mutta ei siinä auta muu kuin jatkaa hommaa. Kiekkoilija kipukynnys on kyllä suhteellisen korkealla. Teräväinen Eames ja sitten on tyhjää maalia Niklas Hartilla ja Jani Nieminen ilmestyy kuin tyhjästä Niklas Hartin ohjauksen eteen ja nappaa kiekon itse. Jokereille ylivoimaa Niklas Hart pistää Ben Eamesille maalin kulmaukselle, mutta ei sieltä oikein rakenneta tilannetta sitten maalin eteen. Ja Ben Eames tekee illan toisen maalin, siinä Tappara puolustus nukahtaa ja kyllä Pekka Saravon sadattelut ovat ihan aiheesta. Ben Eames jää sinne maalin eteen ja tämä mutta Jokerit näyttää menevän vääjäämättömän voittoon. Lisää tulee lunta tupaan. Tällä kertaa maalin tekijänä on sitten Manelius. Ja kiekko talteen. Se on Niko Maneliuksen ensimmäinen liigamaali. Nyt tähän palaa se toinen ottelu. Sitten Lahti. Lahti pistää kiekon ohi vielä Jokerin ylivoimaa. Sitten Eronen. Ja Liukkonen pääseekin melkein karkuun ja pistää kiekon maaliin. Ohoja! Siitäpä tulee alivoimalla Mikko Liukkonen. Tinttaa kiekon sisään ja se on Mikko Liukkosen liigauran toinen maali. Tänään ja hirvittäviä pommeja sieltä tulee ja vieläkö se maali sieltä tulee. Erkin Juntti ja laukaus lähtee, mutta menee suoraan Ben Eamesiä käsille ja Eames siinä vähän ravistelee, mutta saattaa siinä pientä juhlaakin olla. Peli on joka tapauksessa päättynyt Tampereella Tappara 1, Jokerit 3.